Tervarit pääsee heti hyökkäykseen. Ja Makowski pistää puskun maaliin. 12 sekunnin kohdalla. Oi oi! Se oli nätti maali. Heikki Halmet pääsi aika makeasta paikasta. Oi oi, sieltä pääsi Loiske nyt kulmasta rankasemaan. Numero 5 Toni Järvinen. Tervo pääsee haastamaan. Oi oi oi! Sieltä Tervo syöttää Iira Vandelille ja Vandel syöttää vielä Halmetille. Oli kaunis maali siinäkin. Harjoitettu kuvia. Oi, siinä on Loiskella aika mahtava paikka. Ja 3-2 kavennusmaali. Kun miettii, että kuitenkin playerit tulossa. Ja oi oi, sieltä tuli kyllä erikoinen maali Loiskeelta. Tommonen Tommy Salomainen suoritus. Nyt on Riksmanin puolittaessa läpi ja jos 3-2. Sieltä tulee maali. Jukka Korhonen pistää Adin syötöstä kyllä. Toisaalta he taas sitten puolustaa se. Ja sieltä tulee 4-4 tasoitus. Ja nyt lipsahti kulmasta suoraan. Suoraan kulmasta. Aika uskomatonta. Sieltä Tervo tekee lähes kulmasta. Ja Loiskelta numero 5 Toni Järvinen kuittaa. Se oli Tervarin maalivahdin avausheitto ja sillä aikaa Rismani kävi rikkomassa. Puoliaika, niin. Ensimmäinen puoliaika ja toinen puoliaika, niiden välissä puoliaika. Tauko. Niin. Loiske tekee jälleen. Kulmapotkusta. Oho, sieltä tuli Retu Värriltä. Oliko ensimmäinen liigamaali? Hyvä Retu! Sieltä tuli Tervarin tasoitus Ritzmanin syötöstä. On tässä kyllä viihdettä riittänyt tässä ottelussa. Yleisölle rahoille vastinetta ja sieltä... Tolppaa vetää Ritzmani saksarilla. Siellä oli Loiske 8. maali. Aika löysää pelaamista oli tuossa. Oskari Tervo tykittää tuolta melkeinpä puolesta kentästä sitten. Taisi tulla Heikki Halmetin syötöstä. Joo. Ja nyt on pelitason 8-8 ja 45 sekkaa jäljellä. Eka kerta kun näet, että tuo Tervareitten liivi toimii. Yleensä maalit on syntynyt aina omaan päähän siinä vaiheessa, kun se on otettu kentälle. Ja Tervarit jatkaa liiville. 14, Oskari Tervo, syöttäjä 21, Heikki Halme. Ja Tervo tekee heti perään toisen maalin Ritzmanin syötöstä. Siellä Heikki Halmet huomasi, että Ritzman on vetämässä. Kyllä tämä aika jännäksi. Jukka Korhonen tekee. Jukka Korhonen, kyllä. Komea veto, ihan oikea yläkulma. Ei tätä välttämättä olisi oikea kammo Veska enää saanut kiinni. No niin, Tervarit kuitenkin taiteli itsensä loppuun. Oli jännittävät viimeiset 2 minuuttia. Sakserven Loiske on päättynyt ja se päättyy loppuun. Loiske taitaa joutua nyt sitten
karsimaa. 10.